Mä oon nyt itse 39 ja sit se on jännä huomata, että niinku, et jollain tavalla on alkanut tulee ikää. Et vanhenee. Mä oon itse ainakin ajatellut, että mä oon aika niinku nuorekas ja jotenkin aika niinku mukana kaikissa meiningeissä ja genressä ja musiikkigenressä ja tällaisissa. Mutta sit mä oon tajunnut, että alkanut tulee yhtäkkiä ihan niinku mielettömiä ennakkoluuloja. Esimerkiksi niinku musiikkigenrejä kohtaan. Esimerkiksi mä itse oon niinku aina... Niinku nuoresta pitää. Mä oon aina tykännyt niinku raskaasta musiikista. Mä oon niinku raskaan musiikin ystävä. Mä tykkään siis niinku Staminasta ja Rammsteinista ja Yöstä. Ihan saatana raskasta musiikkia. Niinku todella. Ja silloin kun mä olin nuori, itse niinku sun ikäinen, 15-vuotias, niin mä jo silloin kuuntelin jotain Venomia ja Annihilatoria ja tällaista. Siis se oli jännä, että silloin oli paljon sellaisia ennakkoluuloja niinku vanhemmilla ihmisillä. Että ne saattoi kysyä, että minkälaista musaa Tommi kuuntelee. Sitten kun sanoit, että no ei kato tollaista heviä, niin todella paljon oli siihen aikaan, että saatanan palvoja, sä olet saatanan palvoja. Siis se oli mun mielestä silloin jotenkin tosi naurettavaa. Nyt mä oon huomannut niinku mun pojan kautta, että mulla on tullut ihan samanlaisia, todella typeriä ajatuksia. Tällaisia ennakkoluuloja. Saatan joskus nähdä mun poikaa ja hänen kavereita, sitten saatan kysyä heiltä tyyliä tai Samilta, että Sami, että minkälaista musiikkia sä kuuntelet, ja hän on se, että no ei kato tollaista räppiä, gangsteri, sä olet gangsteri, kyllä, gangsteri. Ja mitäs Henri, minkälaista musiikkia, no ei tollaista koneen musiikkia, narkkari, no mitäs Vili, minkälaista musiikkia, no ei tollaista iskelmämusiikkia, runkkari, se. Olipa muuten... Todella tyhmä juttu, mutta...